Tervetuloa seuraamaan Aurinkorannikon yritysmaailmaohjelmaa. Täällähän me totutusti niin käsitellään asioita, että minkälaisia elämäntilanteita ja vaarallisia ja mielenkiintoisia asioita niin yrittäjän elämään erityisesti täällä Aurinkorannikolla kuuluu. Tänään sitten täällä meidän Radio Finlandian studiossa uhrina on Espanjan yrittäjien vuoden yrittäjäksi valitsema Suvi Espinosa. Tervetuloa Suvi. Kiitos. Terve. Ja minun nimeni on Irina Viitala ja tänään me erityisesti pureudumme siihen, että minkälaista on hyvä yrittäminen Aurinkorannikolla. Kuinka tulla hyväksi puhelinmyyntifirman vetäjäksi, millaista siellä on työskennellä, minkälaisia asioita pitää huomioida, jos haluaa ostaa esimerkiksi buukkauspalvelua Aurinkorannikolta. Sellaisia aiheita, mitkä oikeastaan, mistä meidän rannikko on aika monesti tunnettukin, mutta välillä ei ehkä niin positiivisessa kulmassa, mikä ei tietenkään ole totta, koska meillä on täällä huipputekijöitä sellaisia kuin Suvi. Joten Suvi, peli auki. Alapa kertomaan siitä, että miten tilanne on eskaloitunut siihen, että olet saapunut Aurinkorannikolle niin fyysisesti kuin henkisesti ja ruvennut vielä niin kuin pyörittämään menestyvää bisnestä. No, mistä pitkältä sä haluat, että no, mistä, kun milloin sä oot syntynyt? No, siitä nyt on muutama 10 vuotta, mutta 22. Sanotaan ne. Aurinkorannikolla mä tulin parikymmentä vuotta sitten. Mä olin semmoinen teinityttönen, joka lähin silloin päätin vähän niin kuin kokeilla siipiä, niin mä olin töissä Suomessa ja opiskelinkin samassa. Ja lähin sitten yhden mun työkavereiden kanssa, me otettiin kesälomavapaata ja lähdettiin Phukeen. Tai itse asiassa Penalmaadena lähdettiin ensin Penskuun. Joo. Ja sitten siinä sitten kokeen, me oltiin varattu sille, että meillä oli rahaa just kesäksi, että pärjätään kyllä niin kuin se koko kesäloma, vaikka ei töitä saiskaan, mutta lähdettiin sitten kuitenkin etsimään. Ja joo, siihen tuli matkan varrella tehtyä kaikenlaista, että oltiin sisäänheittäjänä baarissa ja jotain niin. Muutama baari iltaa keikkakin. Ja, niin, ja varmaan sitten vähän ulos heitettävänäkin välillä. No, siihenkin saattoi olla. Niin. Ja lastenhoitokeikka. Mä muistan, kun mä aina sanoin, että ihan vihoviimeinen. Täällä oli muutama puhelinmyyntifirma silloin. Mä ajattelin, että vihoviimeinen, mihin mä menen ikinä maailmassa, niin on johonkin puhelinmyyntiin. Niin. Ja nyt sitä pyöritetään sitten sellaista. No niin. Ja no sitten kuitenkaan en nyt kauheasti tuottanut niin kuin leiville ne tämmöiset baarihommelit ja kaikki muut, mitä tehtiin. Niin mä päätin, että no jäi sen, ota jos ei annakaan. Ja lähdin sitten yhteen paikalliseen, tai suomalaiseen paikalliseen fugelaiseen firmaan myymään akuankkaa ja menaisia ja kodinkuvalehteä ja mitä kaikkea siellä olikaan. Ja ekasta päivästä lähtien se oli tosi kiva. Se oli, siis mä olin, että mitä? Että tämähän on niin ihan mahtavaa jutella näiden tyyppien kanssa ja ne vielä tilaa ja tuli tilauksia paljon. Ja sitten siellä mä oikeastaan, niin kuin, se jotenkin mä ehdin olla siellä ehkä muutaman viikon ennen kuin tuli se päivä, että nyt pitää lähteä takaisin Suomeen. Ja mä ajattelin, että ei vitsi, että ei nyt jää jotain kesken. Ja kuitenkin lähdin, menin takaisin, mutta ei siinä tainnut edes viikkoa mennä, kun mä muistan, että oli Stokkan hullut päivät silloin, ja siellä oli menolippu Malagaa 99, ja nonne, kävin sen sitten sieltä noukkimassa, ja tultiin tänne takaisin. Nonne, tervetuloa. Siitä on muutama vuosi aikaa, parikymmentä vuotta sitten tapahtui siis tämä. Niin ajatella, että sä oot niin pitkään täällä ollut, että rannikko on sulle tullut tutuksi. No joo, no en itse asiassa ole, että silloin olin pari vuotta. Joo. Pari vuotta sitten ja tein kaikenlaisia hommia siinä. Että näitä kanssa olin siis sekä siinä lehtimyynnissä ja tein jotain muitakin alan juttuja siinä samassa, mutta sitten mä lähdin Suomeen. Joo. Mä olin pari vuotta. Suomessa sitten oikeastaan mulla on tullut, niin kun, että jos mietitään nyt, koska siitä tavallaan, vaikka se lähti siitä akuankan myymisestä, se myyntiura niin sanotusti, niin matkan varrella on tullut tehtyä kaikenlaista, mutta ilman sitä kokemusta en olisi nyt varmastikaan tässä. Mutta Suomessa on tullut ehkä sen niin kun isoin, tai siis ihan varmasti, ehkä vaan varmasti se isoin kokemus, mitä mulla on ollut, että siellä sitten olen tehnyt ihan laidasta laitaan, että mä en tiedä, miten pitkästi sä haluat. No ei, kyllä tämä tässä, että se on niin kysymys, että onko se niin, että sä aloitit kuitenkin yritystoiminnan sitten vasta täällä, vai oliko sulla Suomesta jo yrittäjäkokemusta? No joo, virallisesti täällä sinänsä, mutta mulla oli kyllä semmoinen pieni, kun muutettiin Suomeen, silloin sen miehen kanssa, lasteni isän kanssa, niin me oltiin hetken aikaa, tai muutama vuosi asuttiin Lappeenrannassa. Hänellä oli työt siellä ja sitten mulla oli vähän ehkä tyylisää siinä lasten hoidon rinnalla, niin mä sitten
tilailin netistä kaiken maailman. Mä ihastuin johonkin lasten tarvikkeisiin, kaiken maailman juttuihin, mitä Lappeenrannasta ei saanut. Joo. Niin ja huomasin sit siinä, että ei vitsi, että täällä on kaiken maailman muitakin mammoja, jotka haluaa näitä samoja juttuja. Niin mä perustin sitten semmoisen pienen sinne ostarille semmoisen nettiputiikin ja pienen fyysisen, olisiko 34 putiikin sitten, missä sai näitä kyseisiä tuotteita, joo, kaiken maailman luomuvaatteita ja mitä mulla oli siellä, kantoliinoja ja no katos, joo. Niin se oli semmoinen, mutta se nyt oli lähinnä ehkä, no kai sekin jonkinmoinen juttu, mutta siis enemmän ehkä harrastamista. Sit no siinä mun kohtaa, älä vähättele, se on yrittämistä. No joo, ehkä niin, kyllä se voi näinkin sanoa. Niin. Miten lasketaanko tämä yrittämiseen, kun mulla poika niin syntyi ja mulla oli tylsää, niin mä rupesin pelaamaan nettipokeria Texas Hold'emia. Sillä pienen välisiivun silloin, tästä on aikaa siis. Niinpä. Kohta 17 vuotta. Kaikki kotiin päin. Joo, on. Kaikki kotiin päin, joo. Okei, mutta sitten siis kuitenkin suurin yrittäjäkokemus sulla on täällä ja se on mennyt tosi hyvin. Joo, eli sekin lähti vähän niin kuin vahingossa. Eli tosiaan mulla oli siis, sen verran täytyy sanoa välit Suomesta, mulla on sitten kokemusta yhdestä niin kuin se pidempi kokemus semmoisessa isossa kansainvälisessä firmassa, jossa olin monenmoisissa hommissa mukana ja siellä oli niin kuin, tuli aika vahvasti Suomeen silloin ja oli yritysostoa, fuusio ja kaikki, että pääsi kokemaan niin kuin kaiken maailman hommat, mitä myyntitiehen ja ylipäätään niin kuin yritysmaailmaan kuuluu. Niin mutta sitten kun mä muutin tänne takaisin, koko ajan se Espanja oli mielessä ja halusin takaisin nyt sitten, on niin kuin pakko päästä. Mm-hmm. Että oikeastaan se kyti siellä ne kaikki vuodet, Suomessa olovuodet koko ajan. Ja sitten tosiaan kun viimein päätin tänne tulla, niin alkuun tein kaikenlaista myös täällä. Ja jossain vaiheessa päätin sitten, että hei nyt mulla oli semmoinen yksi kiva asiakkuus, joka sitten, niin kuin yksi projekti itsellä, niin mä ajattelin, että nyt mä otan vähän rennommin, mm-hmm, ja rupean itse nyt soittelemaan tätä projektia tässä ja katon sitten, mutta ajatus oli ottaa siis rennosti, tämä oli se pointti. Hyvinhän se aina menee, otetaan ihan rennosti ja hetken päästä. Just näin. Niin. No, sitten mä sitä hetken hoidin itse sitä projektia ja kävikin sitten niin tosiaan, että rupesi sitten tulemaan vähän lisää kyselyitä ja huomasinkin, että ei perhana, en mä selviä tästä nyt yksin, mä tarvinkin tähän porukkaa ympärille. Mm. Ja sitä kautta sitten alko tulemaan, että pikkuhiljaa, että tavallaan nyt kun yritys on ollut 2 vuotta kohta, niin viime vuosi meni vielä silleen aika niin kuin hissukseen, mutta koko ajan kasvain kuitenkin hyvässä suhteessa. Ja sitten mä huomasin yhtäkkiä sitten, että nyt tarviikin toimisto, kun eka tehtiin vähän etäperiaatteella. Ja, niin. Ja sekin oikeastaan osoittautui sitten niin kuin ensimmäisessä toimistossa, mikä meillä oli, niin oltiin me 2 kuukautta siinä. Ja sitten tuli eteen, että ei vitsi, että tarvitaan ehkä vähän isommat tilat. Ja nyt meillä on tosi kivat tilat tuolla Poingerolan keskustassa. Mm. Vähän rempattiin niitä ja siellä on ihmisten mukava olla. No niin, puhutaan vähän niistä ihmisistä. Lukumäärä. Mitähän meitä nyt olisi sellainen 14. 14, joo. Aika hyvä määrä 2 vuodessa. Joo. Tempastu. Kaikki taitavia, mahtavia tyyppejä. Joo. Mistä sä oot löytänyt niitä? No, täältä oikeastaan suurin osa on ihmisiä, jotka on, mulla on siis sekä vanhoja tuttuja, toki täällä ystäviä lähtenyt matkaa ja sitten on semmoisia, jotka on valmiiksi asunut aurinkorannikolla ja jostain meidät pongannut. Ja sitten meillä on myös yksi ihana tähti siellä, joka tuli Suomesta ja muistan, kun se mua pommitti kovasti. Se oli jostain meidät netistä pongannut ja soitteli kovasti ja haki töitä ja se oli niin kuin monta kuukautta ennen kuin tuli ja siinä oli pitkät kaikki, kun mietittiin niitä numeroita sun muita systeemeitä, kun hoidettiin jo etukäteen ja tuli tänne ja osoittautunut aivan meidän supertähdeksi. mutta suurin osa on täällä niin kuin paikan päällä jo valmiina työssä olevia ihmisiä, jotka on sitten jostain syystä halunnut meille. No mistäköhän syystä? No en tiedä. Ehkä tiedä. Jos on pakko sanoa 3 syytä. No meillä on tosi hyvä meininki ja se on ollut mulla aina, että kaikessa niin kuin, siis kaikessa, mitä ylipäätään elämässäkin, mutta niin kuin työelämässä ja bisneksessä kaikessa, niin se ihmisten kunnioittaminen ja semmoinen, että kaikilla pitää olla hyvä olla.
UK:n töissä. Ja siihen me panostetaan tosi paljon. Se on niin kuin mun juttu ollut aina silleen, että mulla, jos joku mulla on töissä, niin mä haluan, että se viihtyy. Että sitten jos tulee sellainen tilanne, että niin kuin, ei vitsi, että tämä ei ole mun juttu ja muuta, niin että kyllä me, se vaan niin. Ihmisistä huolen pitäminen. Niin. Kyllä, ja kyllä se hyvä kulkee edellä, että meillä kun on meidän suomalaiset ollaan täällä kylä Fuengirolan sisällä, niin tässä meidän kylässä niin hiuarut liikkuu nopeammin kuin internetti, että ne pikkulinnut kaikki on visertänyt, että miten hyvä työpaikka Matchers on. Kiva kuulla. Sehän on silloin hyvän työn merkki, kun ihmiset tekee hyvällä drivilla ja tykkää paikasta ja pomo pidetään niin kivana ja mukavana ihmisenä, reiluna. Joo, ja se on jo varmaan just se tietotaito myöskin, että ne kokee, että ne saa apua. Että mulla on niin hyviä tyyppejä siellä, että sitten tavallaan se, että miten ne tietää, että ne pääsee myös meidän kouluttautumaan, kehittymään. Täällähän on, niin kuin, meitä on niin paljon suomalaisia täällä, että täällä on ihan loistavia kouluttajia täällä Aurinkorannikollakin, joita voi hyödyntää. Ja niin kuin, että se on kanssa ollut mulle tärkeää, että mä pystyn tarjoamaan heille koulutusta, että ne ei jumputa ihmiset paikallaan, vaan pääsee oikeasti vaativampiin projekteihin, kun meilläkin on laidasta laitaan niin. Niitä. Niin, puhutaankin vähän ainakin osittain niin tuosta laidasta laitaan, että siis on niin kuin palvelukuvaus, mitä Matchers tekee, niin on puhtaasti buukkausta, puhelinmyyntiä. Kerro vähän siitä, että mitä te teette. Joo, kyllä se buukkaus on oikeastaan meille se ykkösjuttu, ja buukkausprojekteja meillä suurin osa onkin, että solmitaan laadukkaita tapaamisia meidän asiakasyrityksille heidän potentiaalisten tulevien asiakkaiden kanssa. Joo, ja genre on P2P ja P2C. P2P:tä oikeastaan, muistaakseni. Joo. Ei taida olla tällä hetkellä P2C niin kuin puukkauksissa. Niin. Mutta sitten on vähän toisenlaista projektia, että periaatteessa kyllähän, kun meillä on kaikki valmiudet siellä ja järjestelmät ja pystytään tekemään ihan mitä vaan. Mm. Ja muutamia muitakin projekteja tässä on meneillään, mutta et kyllä se puukkaus on se meidän pääjuttu. Pääjuttu. Niin justiin. Joo. Joo. Että siitä kun asiakkaaksi haluaa hakeutua, niin sitten ottaa yhteyttä suhun. Kyllä, niin. Sitten kyllä. Niin. Miten se lähdetään keskustellaankin siitä vähän, että jos halutaan ostaa puukkausta ja puhutaan nyt sitä B2B:stä, niin miten se lähtee, että siinä tarvii kuitenkin vähän ammattiosaamista niin ostajalta kuin myyjältäkin. Että miten ostajan on hyvä valmistautua? No joo. No ostajan on tietenkin niin kuin, no, ylipäätään se, että on hyvä tietää, että on huomannut, että monilla, miten mä sen nyt tulkitsisin, mutta se, että hyvä tietää, että on itsellä se fokus, että mitä haluaa. Mm. Ja on paljon firmoja, joilla on monia eri palveluita, monia eri tuotteita. Ja se, että mille osa-alueelle me nyt tarvitaan tätä puukkauspalvelua. Et ainahan se on hyvä, jos on jonkinlainen, että siinä puhelussa on joku tietty juttu, joku kärki, joku se, että millä mennään, että kun niitä tiedetään, että ei ole varmasti ainoita, jotka siellä ollaan, niin se, että niin kuin asiakas miettii vähän itsekin jo että mikä se voisi olla, että lähdetäänkö vaan myymään niin kuin kaikille kaikkea, vai niin kuin, tavallaan se, että siellä on se juttu mukana. Ja me ollaan kyllä sitten niin taitavia sitten, kun saadaan vähän sitä osviittaa sieltä, mitä halutaan, niin me keksitään kyllä ne konstit sinne ja spiikit ja kuviot sitten, että millä niin. Tavalla niitä laadukkaita puukkeja, miten me saadaan se ostaja siellä, heidän potentiaalinen ostaja siellä sitten kiinnostumaan ja ottamaan sen tapaamisen vastaan. Aivan, eli lopulta ostajalla ei tarvitse hirveästi olla tietoa siitä, että miten buukkausta tehdään. Ja... No ei oikeastaan, siis me kuitenkin jokainen nyt tietää sen, mitä heidän firma tekee ja niin kuin perushommat ja muut, niin kyllä me sitten, ja siellä on aina hyvä keskustelu, että sehän lähtee se yhteistyö aina sillä, että me pidetään palaveri, puhelinpalaveri yleensä, näin kuin sattuneista syistä. Joo, ja siinä käydään läpi, ja mä kyselen paljon, ja se monesti herättääkin sit ajatuksia myös siellä asiakkaassa, että hei vitsi, toihan voisikin olla aika hyvä juttu, ja sitä kautta se lähtee, että kysymykseen vastaan niin. Nyt, että ei sitä oikeastaan ostaja nyt ihan hirveästi tarvitse edes välttämättä tietää muuta kuin se, että haluaa paljon lisää myyntiä. Niin. Ja me ollaan siihen sitten ratkaisu. Kyllä, juuri näin, eli ihan siitä vaan sit ottamaan reilusti yhteyttä. No mitä sitten, tuleeko sulla vastaan sillä, että asiakkaalla saattaa olla vähän korkeita
korkealentoiset niin tavoitteet, mitkä ei sit välttämättä, niin sun mielestä me saata mennä ehkä ainakaan aikataulussa maaliin, niin miten sä semmoiset tilanteet sitten hanskaat? No, jonkun verran joo. Yleensä ne menee kyllä ihan hyvin, kyllä ne ymmärtää sitten, kun asian avaa auki, että mitä se oikeasti vaatii. Mm. Että, no, ja monestihan se, että jos niinku asiakkuus tulee meille, niin kyllä siinä joku syy, miksi ne meille tulee. Niillä ei ole aikaa tehdä niitä puukkeja, tai ne ei osaa, tai ne ei vaan halua. Eikä ne ole osaaminen, mutta se, että tavallaan on sekin taitolaji, että monesti siinä on sitten se, että jos niin kuin yritys itse soittaa niitä puukkeja itselleen, niin siinä on monta eri juttua, mitkä sit voi vaikuttaa siihen, että se lopputulos ei ole välttämättä se haluttu, kun tavallaan halutaan kasvotusten lähteä puhumaan sen potentiaalisen ostajan kanssa, niin se saattaa siinä puhelussa mennä liian pitkälle ja ruvetaan siinä jo, jolloin annetaan sille asiakkaalle se mahdollisuus, että sieltä tulee se ei jo siinä, eikä päästä kunnolla edes keskustelemaan sinne. Mm. Että tavallaan meidän puukkarit, jotka sitten ne kertoo sen just sopivasti, ei liikaa, eikä liian vähän, ammattimaisesti, herättää sen mielenkiinnon, se ihminen jää sinne odottamaan, että vitsi, hei, tämä kuulosti kyllä hyvältä, että saa nähdä, mitä tulee. Mitä tulemaan pitää. Joo, hyvä. Ja sitten, no sit ollaan päästy jo siinä asiakkaan kanssa, niin siihen vaiheeseen on päätetty, että jo aletaan tekemään yhteistyötä ja näin, niin sitten järjestät koulutuksen. Tuleeko se sellaisia tilanteita, että esimerkiksi Suomesta lentää asiakas tänne? Joo, no itse asiassa suunnittelen. Ei ole vielä. Eikö ole kukaan lennellyt? No ei ole kukaan tullut. Meillä on kaikki tänne. Joo, meillä on niin ihana toimisto ja kaikki. Että sinne vaan katsomaan meidän meininki. No niin, tämä on virallinen kutsu kaikille Matchersin asiakkaille, että nyt tänne aurinkorannikolle. Kyllä, meitä moikkaa. Yhdistämään työtä ja huvia. Joo, mutta pidetään paljon etäpalavereita ja videoneuvotteluja sun muita. Että joo. Meillä on niin kuin, joo. Kyllä, niin kuin tervetuloa tänne vaan, mutta just se, että kyllä ne monesti hoituu sit niin, että niin kuin mä käyn asiat läpi ja asiakkaan kanssa ja sieltä pystyn sitten hyvin referoimaan ne tietyt jutut ja koulutukset sitten meidän puukkarille. Ja kaikista parastahan se on asiakkaallekin silloin, kun ei tarvitse oikeasti miettiä, että se riittää siihen starttiin. Se, että meillä on se yksi alkupalaveri, missä me käydään läpi se, mitä ne haluaa, mitä ne odottaa tapaamisilta, heidän palveluita. Sitten just vähän niin kuin kalenteriaikataulu, että minne puukataan ja minne saa puukata ja minne ei ja kuka käy ne tapaamiset. Niin ja soittolistaa sun muuta, mutta ei se vaadi paljon, että niin starttaamaan pääsee päivässä. Joo, loistavaa. Tästä tuli hyvä tämmöinen ostajan opas kastettava nyt. Nyt kaikki tänne näin Matchersin kimppuun, niin ruvetaan myymään. Joo, mitäs sitten siellä toisessa päässä, että teillä on hyvä tiimihenki ja varmasti siellä sitten saa kaverista tukea, jos sattuu tulee vaikeita hetkiä siellä puhelimen päässä, mutta miten sä näet sen, että miten se P2P-maailmassa otetaan ne puhelinsoitot tänä päivänä vastaan? No tosi hyvin kyllä, että P2P-puolella niin ei kyllä juurikaan sitä luuria tule. Et sekin vähän riippuu, että ketä siellä tavoitellaan, tavoitellaanko niin kuin Suomen suurimpien yritysten johtajia vai nyrkkipajoja vai minkä tyyppistä, niin kuin, mutta ei sieltä ole kyllä niin kuin luuria korvaa. Tietenkin sitten on huonoja päiviä välillä ja välillä ei saa ketään kiinni ja kaikenlaista tämmöistä. Tänne sekin on vähän, ei saa ketään kiinni, monesti se on sitten, niin. Mutta onhan totta kai. Niin kun siihen vaikuttaa niin moni juttu ja tämä on niin luovaa työtä ja esimerkiksi meillä niin kun sen takia on 6 tunnin työpäivät, koska mä koen niin, että siinä 6 tunnissa niin oikeasti, kun jos sä otat jokaisen puhelun tosissaan, teet sen työs huolella, niin sä saat varmasti samanlaisia, ehkä jopa vähän paremman lopputuloksen kuin siinä 8 tunnin työpäivässä. Niin se usein on. Että kun sä keskityt tekemään jotain vähän lyhyemmin ajan, niin se menee paremmin maaleen kuin yrittää niin. Tehdä niin ympäri pyöreitä päiviä. Mitenkään tietenkään itse koskaan sorru siihen, että just taisin eilen vetästä 14-tuntisen työpäivän, mutta ei meillä lasketa. Ei meillä lasketa joka päivä. Joo, no mutta vuoden yrittäjä 2019 yrittäjäyhdistyksen, niin Espanjan suomalaisten yrittäjien niin valitsemana. Ja syitä, miksi sut valittiin, oli tietysti se, että sä oot nostanut tätä rannikon puhelinmyyntifirmojen tasoa omalla työlläsi. Ja siitä hyvä kantautuu, ei siis pelkästään niin kuin täällä kylillä, vaan sitten kuitenkin pitemmälle. Ja,
Ja tietysti, että sulla on hyviä asiakkaita ja siitäkin on kuulunut huhua, että asiakkaakin tykkää ilmeisesti. Jopa sieltäkin. Joo, siellä on muutama pasikoinut tällaista tietoa, että Suvi on luotettava ja hyvä toimija, niin siinä on jo aika moiset meriitit, plus sitten, että 2 vuodessa niin sä oot kasvattanut niin nollasta kuitenkin 14-15 henkeen toiminnan. Niin. Joo, meni ihan sanattomaksi, että mitä tuohon, mutta puhuttiin paljon tuohon alkuun nyt niin kuin henkilöstöstä, että ihan niin kuin se, että just nimenomaan nämä asiakkaat, että meillä on ihan mahtavat asiakkaat. Ja se on myös se, että miten lähdetään niin kuin asiakkaiden, että sehän on, me tehdään niin kuin yhdessä sitä hommaa. Mulla on paljon semmoisia, että niin kuin, no, ollaan lähdetty tosi pienestä liikkeelle ja yhtäkkiä humpsista heijaa, että heidän bisnes on kehittynyt tosi paljon ja meidän bisnes siinä samassa ja niin kuin kuljetaan käsi kädessä niin sanotusti ja homma toimii. No siinä tuli monta asiaa, vielä puskin pikkasen vielä syvemmälle, että minkälaisia vinkkejä sä oikein antaisit sun kollegoille, tai sanotaan ylipäätään niin tiimivetäjille, että mikä se on se oikein se salaisuus, että sä saat ne ihmiset samaan riviin tanssimaan ripaskaa samalla tahdilla ja pitää vielä niin kuin lasia kädessä, joka eläity. Ei tuohon varmaan yhtä oikeaa tapaa, kun jokainen tekee omalla tyylillään. Mulla se on aina ollut se, että niin kuin mukaan heittäytyminen. Joskus me saattaa olla projekti, joka ei vaikka lähde. Sehän huomaa heti ensimmäisen, sanotaan tunnin, 2 tunnin aikana, puolen tunnin aikana, että miten tämä homma toimii. Toimiiko tämä lähteessä, pitääkö jotain muokata, spiikkiä, joku on jossain nyt mättää, onko soittolista väärä, jotain. Niin se, että joskus on käynyt niin, että homma ei lähtenyt, niin mä hyppään itse puikkoon ja mä näen itse soittaa perään. Mikä tässä on vikana, niin. Etteikö nyt mä rajasta sitä. Sieltä se lähtee niin. Sitten, niin ehkä sekin, että ihmiset kokee sitten, että mä oon oikeasti siinä mukana ihan täysillä, että niin kuin jokainen asiakkuus on tärkeä, jokainen henkilö on tärkeä, että niin kuin toi on hyvä juttu. Auttaminen ja jeesaaminen ja niin. Se yhteishengen ja pitäminen siellä. Omalla esimerkillä tekeminen, niin se on varmasti aika sellainen niin kuin kova juttu. Mulla on kanssa, kun johdan jonkinnäköistä putkaa tuossa noin, niin omalla esimerkillä. Välillä se on kyllä sellaista, että tehkää niin kuin minä sanon, älkääkä niin kuin tämän esimerkin kautta. Just. Tänäänkin mulla oli niin kiireiset liikkeet, että mä onnistuin kaatumaan, niin mä toimistolla käännyin ovesta vasemmalla. Joo, mutta se on, sulla on kykyä toimia esimerkkinä. Kiitos. Nostamme hattua. No niin. Yrittäjäyhteisömme nostaa hattua. No sitten tulevaisuus. Kasvua. Onko teet kohta 150? Ei. No ei, meitä pitää koko Mätsersi olla, jos siitä lähdetään. Mutta ei ole. Lähinnä mun ajatus on se, että... Vahinkofirma. Joo, just niin. enemmänkin tehdään sitä kasvua. Ei välttämättä, niin kuin, totta kai ei meillä aina hyvät tyypit. Sanotaan, että rekryä mun ei ole tarvinnut pitää tässä kauheasti... Niin kuin, juurikaan ollenkaan, että on tullut sitten niin kuin kyselyitä jostain tuolta muualta, on pongattu meidät ja kysytty töitä, mutta totta kai aina on niin kuin silmät ja korvat avoina hyville tyypeille ja se, mutta et lähinnä niin kuin sen laadun kautta sitten, että me tehdään nyt jo tosi laadukasta duunia, että joka ikinen asiakas, joka meillä on, niin pystyy olemaan varma, että kun me heidän nimissä soitetaan, niin sieltä ei niin kuin tule sammakoita suusta ja siellä käsitellään jokaista asiakasta, on ne sitten sellaisia, jotka sen puukkauksen ottaa tai ei, niin varmasti niin kuin, antaa hyvän kuvan, jättää hyvän jäljen meidän asiakasyrityksestä. Et nyt jo niin laadukasta hommaa tehdään, niin mä haluan vielä, niin kuin mä tiedän, että me pystytään kuitenkin vielä parempaan haasteellisia projekteja kaikenlaista, että kasvattaa niin kuin sillä puolella, että mä haluan kuitenkin pitää meidät suhteellisen... Niin kuin, pienenä tai handlattavissa, tai miten nyt sanotaan, mutta et ei ole tavoitteita, että ensi vuonna meitä on 60 ei, niin. Tai 50. Tai no, onko sulla tiloissa kuitenkin vielä kasvuvaraa sitten? Tiloissa muutama paikka on siellä. Muutama paikka on siellä, mihin periaatteessa mahtuisi, mutta ja. Katsellaan nyt nämä joulut on. Niin. Voidaan sitten vetää tämä haastattelu tuossa vuoden päästä uudestaan. Mites nämä sun kaikki toimistot täällä aurinkorannikolla? Niitä on nyt Malakassa ja niitä on Penskussa. Oikein hauska, kun meillä kävi yksi Tiia kävi meillä sisustamassa meidän, kävi auttamassa meitä vähän niin kuin värimaailmaa ja katsomaan, miten me sisustetaan meidän toimisto. Hän on siis ihan ammattilainen.
Niin sillä, hänellä oli visio siinä heti, että no niin, katsotaan nyt tää ja sitten ruvetaan katsomaan, miten noi Kanarian saaret tuolla, noin, miten niin. Tuonne laitetaan kuule sitten. Tenskulle. Sinne vähän. Joo. Pistetään seuraava haarakonttori ja... No. Niin, vahingossa, kun niitä haarakonttoreitakin syntyy. Joo, ja eipä, näin on. Niin, kyllä tää on vähän työlle haise. Ja piti vaan lomailla. Niin piti tehdä, vaan lomailla. Tehdään vasemman käden muutama niin. Juttu. Mutta joskus hyvät jutut lähtee niin, että niin se mullakin toi, sillä on lähtenyt iloisesti lapasesta, että mulla oli haaveena, että mulla on yhden naisen niin markkinointiviestintätoimisto. No niin, samoilla. Joo, samoilla, että nyt se luku alkaa käymään jossain 70, niin harmaantuminen vauhtiutuu tässä koko ajan. Mutta se on tärkeää. Eikö se hauska? Oh, ja se on tärkeää, että meillä on niinku, että täällä on niin mahtavia tyyppejä, ja se, että yrittäminen kuitenkin on aika yksinäistä hommaa, ja mulle tämä on kuitenkin uutta. Mä niinku, se, että kaiken maailman juttuja, mitä tässä on niinku vastaan tullut ja tulee varmasti vielä, ja paljon opittavaa vaikka, niin että on paras kavereita. Niin, se on tärkeää. Joo, se on tosi... voi yhdessä mietiskellä näitä kiemurroita niin, täällä. Niin. Ja kun meidän ei tarvitse täällä ajatella, että me ollaan mitenkään kilpailijoita tai mitään, että täällä kaikille tilaa riittää, kaikille asiakkaita on. Se on just näin, ja se, että kilpailu, mä en oikeastaan... Niin kuin... Se on aika vanhanaikainen käsite. Niin, ja varsinkin tällä alalla, niin kuten sanoitkin, niin asiakkaita riittää kyllä, ja niitä on kaikille, että jokainen keskittyy siihen omaan tekemiseen ja omaan juttuunsa, niin mä uskon, että meille kaikille riittää sekä asiakkaita että niitä hyviä työntekijöitä. Niin. Ja se on tietysti loistavaa, että kun täällä on niin laadukkaita putiikkeja, niin se nostaa sitten niin kuin kaikkien tasetta. Joo, että. Kyllä. Että on tämä aika kiva paikka olla ja yrittää kehutaa. No, tämä on kehutaa niin kiva vähän. Paikka. Kyllä. Ja sekin tekee siitä kivan, että on kiva käydä Suomessa moikkaamassa asiakkaita. Että kuitenkin, niin kun mäkin käyn muutaman kerran vuodessa aina sitten pyörähtämässä siellä, niin sekin on ihanaa. On kuitenkin Suomi siellä ja kaikki, mitä sinne on jäänyt ja muuta, niin nyt taas jouluksi kotiin niin sanotusta. En tiedä, mikä se koti nyt on. Ehkä jouluksi kotimaahan. Niin. Koti on kyllä täällä. Niin, mäkin näen sen. Joo. Ihan allekirjoitan tuon lauseen. Joo. Meidän kanssa piipahtamaan siellä äsken lihapatojen ääressä, niin hakemaan vähän parempaa kolesteroliarvoa tai korkeampaa sellaista. Niin. Mutta joo, että se on aika semmoista vauhdikasta elämää, että kun vaihdetaan maata ja ei tule tylsiä hetkiä. Just näin, eihän toi ole kuin se 4,5 tuntia. Että... No niin. Nopeastihan se. Niin, että aika usein sitä, mä en tiedä, että osut sä tähän samaan ansaan kuin meikäläinen, että sit kun sä menet sinne Suomeen, niin se on aika kalenteroitu se reissu. No kyllä, kuule, joo. Samassa veneessä. Joo, että tuossa oltiin just lokakuussa, kun mä olin ehkä kuukauden olin, niin en tiedä oliko, no sanotaan, ei montaa arkipäivää siinä ollut, ettei olisi ollut jotain ohjelmaa. Niin. Mutta kivaa se oli sekin, ja asiakkaat on... Mahtava käydä aina moikkaamassa. Ja oli paljon sellaisia asiakkuuksia, joiden kanssa ollaan jo yhteistyötä tehnyt, mutta ei ole ikinä nähty kasvotusta. Sekin oli kivaa käydä sit heitä tapaamassa. Niin kyllä sieltä aina jotain syntyy sitten uusia juttuja. Aina tulee jotain uusia juttuja tuomiseksi tänne. Niin sanotusti tuliaisi. Kyllä. Joo. Hei, ihan mahtavaa. Oikein paljon kiitoksia, että sä pääsit meidän yritysmaailmaohjelman vieraaksi. Kiva tuntea sut ja pitää tällainen, tai saada pitää tällaista kollegaa. Ihan kuule samoin, ihan mahtavaa. Joo. Kiitos. Et tehdään Aurinkorannikosta hyvä paikka olla ja yrittää. Kyllä, olisi kiva tietää, mikä on Aurinkorannikko 10 vuoden päästä. Mikä täällä on silloin meni. Mitä se on? Visioidaan vähän. Jaa. Aurinko paistaa? No se on ainakin. Se on ainakin. Niin. Mutta täällä on, siis mä luulen, että me ollaan meidän suomalaisten pohjoismaisten lauma on kasvanut ja täällä on yritysmaailma niin sanotusti niin kasvanut aika mittavaksi. Koko ajan tulee lisää, sä ei edes tiedä mitä kaikkea niin, kyllä. Hienoa täällä on. Niin. Ja miten paljon, ja se yhteistyökuvio, kaikki mitä pystyy tekemään täällä, niin kuin täälläkin paikan päällä. Kyllä, niin paikan päällä, joo. Että siitä kun sitten vielä kun päästään Espanjan markkinaa jotenkin rakentamaan ja tulla tekoälyä ja kaikki, niin tulee aika moista. Kyllä, tänne vaan kaikki. Joo. Kaikki firmat tänne. Tänne. No. Joo, ei minäkään sinne tänne, vaan tänne. Mutta hei, kiitoksia Suvi oikein paljon. Kiitos paljon. Kiitoksia kuulijoille ja kiitoksia studion Raijalle. Kiitos. Kiitos.